korvakkiini, tumma silmä, kulta sydän pieni. Katson aina lempeästi, kun käyn luokses tieni. Itse hoidin kukkamani, rikkaruohot kitkin. Vettä kannoin iltasella, rantatietä pitkin. Noudan tästä äidilleni, orvokin tai kaksi. Annan kaudoa kukkaseni, äidin armahaksi. Hoivastasi hellimästä, jonka sain mä sulta. Luoja sua siunatkoon, oma äiti kulta. Ja mä luulen, että tää saattaa olla Tuutu laulu. Voi se olla. Joo. Mutta se on, niin kun äiti on haudassa, niin se on vähän niin kuin sille lauletaan nyt sitten tuommoinen. Se on ollut, sille hänelle, tälle kuka on keksinyt, niin se on semmoinen. Surullista. No ei se nyt mikään surun, ja se on jokaisen on lähtö joskus ilman muuta. No on se. Meidän täytyy yrittää vaan sitä pindistellä sitten. Joo, sä elät 100-vuotiaaksi. Ihan varmasti. Päivä kerrallaan. Mutta